Karkkihaaste. Mä laitan mun kaverit arvailemaan, minkä värinen karkki on kyseessä. Vihreä. Itse asiassa ei oo ku oranssi. Mun mielestä kyllä vihreä. Keltainen. Mä sanon taas eri. Tää on vaaleanpunainen. Ei oo. Hirveä. Muista on punainen. Pinkki. No niin, siinä välimaastossa. Eli onko sun vastaus punertava? Joo. Mulla on pinkki taas. Mä en oo ikin tykännyt tosta karkista. Mikä? Eikö se sininen? No, vaaleanpunainen. Hei, anna mulle tätä suklaa. Ai niin, että sä muka tiedät hirveän hyvin, mikä tää on. No tää on se minttu. Niin on. Se täytelaku. Musta ja valkoinen. Paljon miakkia. Mulla on mun lempiväri. Eli? Musta. Mä sanon, että oikein. Kiitos, palataan ensi jaksoon.